Aloitan laskennan. 5, 4, 3, 2, 1, start! Eli kisa on nyt sitten käynnissä. Ensimmäinen erä lähti. Aika on 10 minuuttia aikaa tehdä se oma suoritus. Kuulaa ei saa laskea välillä maahan tai suoritus loppuu siihen. Vaan puhtaat toistot lasketaan ja mihin kiinnitetään huomiota tänään ja muutenkin kisoissa on pysäytykset sekä tuolla ylhäällä kuulan pään päällä. Kuulan pitää selkeästi pysähtyä ja myös nostajan. Eli se on hallittua nostamista. Ja toinen kohta, mistä pysähdytään on, kun se kuulan nostetaan tuolta jalkojen välistä tuohon rinnalle, niin siinä on selkeä semmoinen vaihe, että siinä tulee stoppi. Nämä on oikeastaan ne pääkohdat, mitä katsotaan. Jokaisella on vähän oma tyylinsä tietenkin nostaa. Anna tippua se kuulaa ja jarruta. Yleisölle ja kannustusjoukoille sellainen tieto, omalta osalta tiedättekin, mutta yleensä tuo ensimmäistä pari minuuttia on vähän sellaista, että vähän tunnustellaan ja katsellaan, että siinä se elimistö kohta alkaa heräämään. Ja siinä ei kannata vielä käyttää kaikkia niitä niin huutoenergioita, niitä kannustatte teidän kavereita. Mutta sitten siinä 5 minuutin, 6-7 minuutin kohdalla on kaikista vaikeimpia aikoja. Eli sen yli saattaa teidän nostajakaveri tarvita apua, että pääsee yli siitä. Ja tavoite on tietenkin aina mennä sen 10 minuuttia, mutta se ei ole pakollista, että saa lopettaa aikaisemminkin. Kaksi minuuttia. Tänä vuonna Suomen mestaruuksissa niin kaikki on näiden naisten kuulakokoja kasvatettu edellisestä vuodesta 4 kilolla. Eli kuntosarja on 16. Amatöörisarja on 20 kiloa ja sitten se. Kaikki pahoja osaa. Tuota pikkuinen makualle. Se tasoittuu. Ei mene. Se tekisikö? Neljä minuuttia. Lähes puoliväli. Kyllä huomaa, että se on kestävyyslaji. Eli vaikka on painavaa, niin pitää tehdä monta kertaa. Aina hyvällä tekniikalla. Se on kaikista vaikeaa. Hengitä ja hyviä toista. Paukutat vaan, kunto kestää. Mennään. Nyt jaloista, se menee kerralla suoraan. Jaloista. Hyvä. Ai. Ja taita pysähtyy hyvin. Jaloista sit hyvä pysäytys. Ja sit alas. No niin, se menee. Vielä. Jumala jaloista.
5 minuuttia. Mikä siinä on? Pysäytys. Joo. Pysäytys. Mä lukin. Kumpi? Joo. Käsi ei mene suoraan. Nostaa jaloilla nyt, niin se käsi jaksaa loppuun. Ja siinä meni 6 minuuttia. Muutama sana näistä tuloksista. Lähinnä verrataan tästä ihmisten henkilökohtaisia aikaisempia ennätyksiä. Kaikille ei välttämättä ole, mutta mä sanon tästä muutama. Eli esimerkiksi Päivi Tiiva level 2. Aikaisempi ennätys on 93. Eli te voitte seurata, että pääsikö hän oman enkan yli. Sitten kolmaslavan Pia Rytkönen. Aikaisempi tulos 102. Ja neloslava Anneli Hokkasella. Aikaisempi 105. Heli Laineella tavalla 5, 115. Ja kutoslavan Kirsi Ahala on aikaisemmin tehnyt 136. Kahdeksan minuuttia, 2 jäljellä. Kyselin jossa ennen kisoja niin nostajilta vähän, että minkä takia he kilpailevat, että mitä he minkä takia on tämmöisen juttuun lähtenyt. Ja meillä ei ole kaikissa vastauksissa, mä jotain tässä luettelen päivän matkaa, mutta esimerkiksi Anneli Honkkanen taas kertoo teille tuleville kisajille salissa, että otetaan tekniikka kuntoon ja menkää rohkeasti kokeilemaan, mutta varkaasti voi tehdä koukkuun, että hänkin on 3,5 vuotta jo nostanut. 4 minuuttia! Viisi, 4, 3, 2, 1, stop!